No niin, urologi Rusman tässä. Niin, monet tosi kysyvät, että olenko minä ainoa sellainen, jolla testosteroni on matala. Rehellinen vastaus, että ei. Esimerkiksi tästä päivästä näitä on niin kaikki 10 kappaletta, että se on niin 30 potilasta 10 on niin tullut matalan testosteronin kanssa. Ja tässä on aina niin kaikki ne kyselylomake, että tässä on pisteitä ainakin 20 plussa. Että hyvin yleinen se vaiva on. Onneksi tosi paljon aloitettu puhumaan tuosta, että sen verran aktuelli ongelma. Että naisilla tietysti hormonikorvaushoito oli jo pidempi käytössä ja tuossa on niin aina puhuttu ja naisia hoidettu. Miehen terveyden suhteessa valitettavasti meidän Pohjoismaissa niin virus Suomessa muista en tiedä, mutta vaikuttaa, että toissijainen se tilanne on, että ei ketään kiinnosta ja vaivat jatkuvat, ihmiset kärsivät. Että jostakin syystä puhutaan tosi vähän, mutta tosi yleinen vaiva se on.